Jaha, terve vaan. Tosiaankin eilen kamppailimme tuon sahamoottorin kanssa. Tässä vielä tuli semmonen, että se olisi semmonen vika tässä, että tämä palikkakulma voisi olla vikaa perin. Se muuten on vikaa perin. Se on tuo on tuota, ulospäin on täällä tuo isompi ja tässä on pienempi tuo. Ja se pitäisi tämä palikka kääntää toisinpäin. Saakkohan tuonne ne letkunneen tuota kääntyskään. Tuo on kyllä niin jäykät nuo letkut. Eli kyllä melkein nuo letkut otettava pois. Sillä tiellä on semmonen. Minä sain vinkkiä siitä, tai tuota katsojalle, että vinkkiä. Tiellä on semmonen. Tuo. No niinku tuo. Poimuajoventtiili on sille se. Se estää sitten hyperavaruuteen pääsin. Sen takia se nyt. Tämä saha toimii, mutta nyt me jouduttiin ketjun laittamaan toisinpäin. Eli tuo sahamoottori pyörii niin kuin nurinpäin nyt. Eihän siinä. Pitää kokeilla tuo vaihto. Toisinpäin. Se otattaa tuo. On niin jäykät nuo letkut, niin se. Mitenkä se yllät sieltä ottuu. Aika hankala on kyllä. Otattaa tuosta nuo letkut pois. Saisihan se tuo saha pyöriä oikein päin. Mielellään. Mä ajan tuonne hallille ja katsotaan porukalle. Mä ei oikein muuta kuin letkut irti ja ruveta sitä yltäkin tänne. Avaimella mitenkä tuon. Nuo on ne hankalimmat. Öljy vähän sitä kansattuu. Hirveen tiukka, ei oo kyllä näitä laitettu. Varmaan tarvi hekkanen, on ihan älävitin tiukas. Perkele, kun se. Pitäis olla tuohon nyt jatkovars pieni, sä kiänteet tuu. Nuo on tuolla takana on hankala. Mitenköhän se on jollain tavalla yritettävä. Se on niinku irtopalikka tässä tämä adapteeri. Pitäis ensin ottaa noita ruuvia siitä. Perkele mene öljyn saatana. Alaako vittu? Se on oikeeta peliä. Se. Me alakkaa siihen. Niinhän se pitääkin. Tuo onkin irti. Tyypillisesti tietysti, jotka on hankalimmassa paikassa, niin ne on kaikkein tiukin auki kuin aukes. Aukesko se? Tuolla on vielä. Tuo on kyllä semmonen, että. En tiedä, että arvoin nuo letkutkaan ottais pois. No, mitä se on? Perkele, ottaa tuon letkun pois. Ota helvettikäs. Tässä ei auta, jos tämän kääntää toisinpäin, se ei tätä. Se on tuo, tämä on kuulus niinku taakse tämä letku. Taakse. Tullo öljyvää kuitenkin. Astia sinne.
Lähehän kyllä. Näitä on nyt paljon. Vähän sen kyllä. En sahana vielä, niin se ei tätä paljon. Pikkusen. Kuseen pikkusen. Pitäisikö tuo nostaa tuohon? Pysyisikö se siellä? Se pysyis siellä. Tuo, menetkö sinne? Noin. Sen taitais tuon saada tuosta jollain tavalla. Minnekä mä sen pieni ammun? Noin jatkaan tuon aukes. Sekki auki pelkeli. Kato palikka sinne isti palisanteen. Onko minäkin avina kiinni? Nyt se auki. No, äkki on kiinni. Pelkele. No. No sekki on vielä. Minä olin se aakasevin. Tuo auki, tuo palikka on kohta irti siinä. Tässä melkein tuo letku nyt ottaa siitä poikki. Mikä se siitä saat? Mitenkä sen siitä suurta? Mitenkäpä? Menehän nyt! Se ei oo turvonnut jo pelkin. Minä turpoon sen. Turbo! Otan turbo koski. Meen nyt pois sieltä. Toinen niin. Mä ne tullut hauskat olla takaisinkin laittaa. Nämä on niin jääkät nämä. Nämä olet. Joka on millin kerran avaimella, kyllä. Assumme. Tämä on ulomainen tämä. Tämä letku pitäisi olla niinku ulkopuolella. Jengä jo on siihenkin laitettu ihan kiinni. Se pitääkin, en mene sitä sen. Kyllä tietämättä mennään vielä aikaisemmin, entäs sitten? Mitä kyllä sitä on? No, perkele, kun se pistävät hanttiin, niin kun noita jollain päästään sammille, niin kun se aukkii rukkasen. No ei varmasti elää luule semmoista. Ei varmasti auki. No ne millin osat, jotka pystyy sinne. Millin osi. Kyllä pyöritetty. Oot pyöritetty. Te ihan onneksi sitten. No. Nyt se lähti irti. Vähän tullut. Se alkaa se palikan kiän palisanteri kohta. Vähän sen siltä öljy vaan tullut pikkusen. Paljon pikkusen siltä tullut. Tuo nyt tuonne yläpuolelle. Meilläkö rotkutat sieltäkin öljyä? Kyllä minä työnnän sitä nyt.
Vaan nyt riittää. Sillä toinen niin astia. Annapas tuonne se menemään. Siinä. Tässä on kun vielä yksi. Vielä yksi. Tuolla on tuo pitäisi olla ahki. Ei niinpä, kun niinpä. No. No, elää nyt ruppe kehnoilemaan. Vielä yksi, siinäpä se on. No se, että kyllä tiukas. Ja menen minä lähden alakuun. Mikä on sun meitä? Paperien paskoa pitäis olla siinä. Selvästi tarvitsis paskoa mennä siihen. Täällä on oksa, on tuolla. Sutton oksa, tuleppa sinä pois. Mutta sinä ei joku kiänttää tuon, irrottaa palikan ja kiänttää toisin. Siellä on jokki. Hyperavaruusventtiili on siellä ja se verinpäin ja se ei nyt kullaa oikein hommata. Sen tautta ei kuulla. Eipähän eilen älynä häntä. Tän minä olis älynäkkä, mutta nyt on itse katsoja ja nyt se huoltomieskin ei sano vielä siitä uutta tietoa, niin tieto lähteisi vedoten. No vois oikeastaan laittaa paperin pielen, no. No kuule, menen sinne paskan niin syvälle kuin pieni. Oikeeta peli. Se on oikein. Nyt on oikein peli. Minkälaiset tässä nuo osat sisällä tullutko tätä mitenpä jo? Turjuvaa osia tieltä. Osia tulloo hirveästi osa, otamme osa. Pantu ainakin monella noilla kuusiokoloruuville nyt. Laitetaanpas nyt sillä tavalla, että en tietämättä tämmönen joku vielä. Vaihdamme oikeeta peliä. Se. Kaikenlaista sitä on. Kaikenlaista eläessä joutuu näkemään ennen kuolemaa. Alkaa irti. Minkälainen keksintä tämä on? Keksijä pelle on ollut tässä asiassa. Otapas tämmönen venttiili. Roope-setä on paneettana. Roope-setä on paneettana tämmösen venttiili. Otapas vähän öljyvää kynsistä pois. Roope-setä on paneettana on venttiili. Pelle pelotu on paneettana, on nyt panna venttiili sinne. Paneettana on nyt meitä kovasti. Reina on puntit. Nyt se käännetään vaan tuo palikka toisinpäin. Vuon.
Mä oon tämmönen. Tässä ei oo oikeestaan kuin nuo. Ja se pitää tämä isompi tuluppa olla tänne ulospäin. Ja tossa on O-renkaat ja pannaan vaan siihen. Muihin. Siinäkö se? Kun kiinni panee, panettaa meitä, kun se sattuu oikeeseen kohti tuo. Sepä se on. Ensimmäisen suopun, niin sittenhän ne kaikki loputkin. Siinäpä se on nyt, pojat. Tässä ohut meissä, vai saatko tuolla? Perkele! Käytä vaan ohut meisselille. Itkut ohut meisselille käytä. Ei oikein niäkki. Kun yhden, kun sop oikein, niin sittenhän ne mennään loput. Tää nostettava vai yritettävä se saa tuon tuolla asti. Nyt se mennään tuolla. Vai männäk? Ei mene. Siinäpä se on. Mitenkä sen saa siihen menee? En varmasti mene minä. Perkele. Lähtikö menee? Lähti. Se on ne pojat. Seuraava, nyt kun se on vielä yhden, sitten se männää lopuun. Vähän on kulumittain, pikkusenkin. Mistä tuosta helppo? Lähti tuokkiyötä. Mitenkä se nyt sillä tavalla? Ahtaat on paikat, mutta sinne se männä. Perkele, kun kurpokat on tuota öljyvä nyt joka kohta tänne öljyssä. Vielä yksi venttuupultti. Ei ole iso vika, mutta ei vaan toi. Kiristetään nyt tasaisesti. Tasainen kiristys, kiristyskirje laitetta. Kiristyskirje.
öljy tullut. On heti tuosta pois. No ei siitä nyt pienet tipat sitä väkiset tullut. Helvetti jääkkä. Sittenkin. Mahdottoman tiukassa ei ole ollut kyllä huolon kaiteli. Onko nyt se yhtä matkua kiristettä. Tasainen kiristys. Kiristys perkelee. Mä menen nyt sinne ja paskan tietysti. Totta kai. Ei sovi. No. No. Perkele. Nyt sais, onko tuo tiukalla tuo? No. No, perkele. Menoa tuolta. No on perkele se auki tuo. Laitettu ihan valikotasi. Perkele. Mä ne sinne. Menisikö se jo tuosta? Taitas tässä. En. Perkele. Letku sinne sitä edes. Mennäkö se tieltä jos pannu? Kyllä roukua ihan jättä hyvinkin. Ei mennä. Ylti! Sehän on oikeeta. Mitenkä se tuo? No. Mitenkä se? No ei se mene. Se on just niin tarkasti. Siinä ei kun se hauski homma, eli noihin letkuasiin. Kuseina ruppen laitan letkut. Siinäpä se on, niin on helvetin jäykät. No. Hauska homma. Have a nice home. Jaha. Tämä tuli nyt tähän sisäpuolelle tämä letku.
Eiköhän tuon saisi millään. Tämä se kauhoi. Tulehan nyt sieltä. Tämä se on. Käsin sitä ei jaksa mitään. Lähtekö vetämään? No ei varmasti lähde. Mä luulen, että lähtee. Että kun ei käsin jaksa sitten kyötä, kun se on verran iso puu. Siinäpä se on ne puut. Mä löytän tämä avainkin. Iso avain pitää olla, niin se ei. Sehän ei ole kyllä tuolla. Olisikohan sillä jotta Erik olisi avainnut, niin tämä konna on mukana. Vähän pesis alakkuun, niin siitä se sitten. Että ei ole lähtenyt. Ei lähtenyt. Ei saa kyllä sitä. Lähtekö vetämään? Taittaa perkeleen tää. Niinkö lähtee vetämään? Kyllä se taittaa vettä perkeleen. Kierretty, ei suu. Eikä minkäänlainen avain. Hetkinen, onkohan mulla tuolla? Kävänpäs kaatumaseen. Kyllä sen kummampuu avainta on. Yritettävä tällä. Nuijata se siihen. Et kehtä kaikkien tällä letkoja purkua sitä puuhun. Kyllä se lähti vetämään ja kaatamaan. Mä etän sen hankalin tämä puu. Toinen puoli on sitten. Ei. Se lähti vetämään. Se on rupea ottamaan kiinni. Sitten tämä ei kun tuo toinen lentko. Nyt on edes vähän enempi tilloa siihen. Tuosta napsuttaa öljyvää vähän koko. Onko kierrettävää alakkuun tuolla käsi? Todennäköisesti ei. Itse asiassa männää käsinkin vähän alakkuun. Mä oon nyt yllätys. Yllätysten yllätys. Tämä on se ulomaisin se huoltomies on merkannut sen tuolla nippu sitten. Tämänkin on ollut merkannut, mutta se on jossain vaiheessa puona se, että tuo palikka, jotta se on niinku nurin päin tuo hyperinventeripalikka. Niin no. Joo.
Siinähän se ois. Tirrutti öljyä. Siinähän se oi. Seuraavaksi sitten testiajo. Jos se lähtee nyt nuo letkut noin päin pyörimään, niin silloin se pyörii myös tuo moottori nyt oikeinpäin. Jos se pyörii, minä vähän tuon ketju oikeinpäin ja kokkelen sitten miten se saa. Mutta ensin kyllä kokkelen, että pyöriikö se yleensä. Tuo. Jos se pyörii, niin silloin se pyörii kyllä nyt oikeinpäin. Pitäisi pyöriä. Kaikki järjen mukaan. Tosin se nyt ei, no katoutta poruuka. Kyllä se pyörii nyt oikeinpäin. Näin se on nyt nähtävä tämä asia. Se pyörii nyt oikeinpäin. Tämä vaihtoi tuo ketjun vähän nyt oikeinpäin pyörimään. Kokeilen tuossa puuta vielä. Ei ollut iso vikaa sitten kuitenkaan. Vaan eilen sitä ei kukka älynnäsi. Monta kohtaa katsottiin, mutta... Ja minä kokeilen tuossa ja tähän tuon särkynneen puun kokeilisen. Lentääkö puru oikeaan suuntaan, kun eilen ihmeteltiin, että mitenkä käy.
Kyllä sillä nyt katkii puu. Nyt se pyörii oikein päin. Nasakasti pyörii, perkele. No, katsokaa, mä osasin. Näinpä tosiaankin oli tuota neuvoja sain, tuota, en muuten olisi tiennä tuota. Olisi hyvä se on nyt itsekin rassata, niin edes vähän on kärrillä josta. Vähän. Kyllä paljon, mutta aina vähän sen pitää. Vähän se on kärrillä. Joo.